Häästä coachin kohtaus. Vuoden ensimmäinen tavallaan tutustu lajiin ja urheilijoihin video käsitteleekin frisbeegolfia. Sieltä tulee iso pino kiekkoja. Jutellaan vähän, mitä itse asiassa frisbeegolf on, mutta ennen sitä niin otetaan tämmönen mikä mies, mikä laji, mikä taso. Elikäs olen Hämeen Joonatan ja pelaan frisbeegolfia Suomen kärkitasolla. Okei, eli ihan avoimessa sarjassa, eli ei ikärajoituksia, vaan katsotaan, että kuka on paras. Kyllä, juuri näin. Mites onko kansainvälistä kisailua tullut tehtyä vielä? No itsellä niin kuin Euroopassa pääosin, mutta Jenkit on sitten seuraava paikka, millä lähdetään. Eli ammattilaisradoille? Kyllä, kyllä. Okei. Hei, en itsekään nyt mikään asiantuntija ole frisbeegolfissa, siksi kysyn tyhmiä. Mutta veikkaa, että moni, joka katsoo tätäkin videoa, niin oikeasti ei tiedä, mitä frisbeegolf kilpailumielessä on. Niin jos yhdellä kahdella lauseella pitäisi erotella tavallaan se, heitellään vähän frisbeetä mökillä nurmikolla versus sitten frisbeegolf ihan ammattilaistasolla, niin voiko sitä niin kuin parin lauseeseen laittaa eroon? No frisbeegolfhan on nimensä mukaisesti, sehän on ihan täysin sama golfi, niin kuin golfin säännöllä, mutta vaan heitetään frisbeetä. Eli mahdollisimman vähillä heitoilla tiiltä koriin. No just näin, ja siellä näkyy erilaisia. Ei ruveta nyt käymään sen kummemmin läpi, mikä on mikäkin kiekko, mutta siis löytyy driveria ja löytyy putteria ja kaikkea siltä väliltä, eikö se ole? Kyllä, ihan samalla kuin golfissakin. Putteri, joo. Driveria mielessä. No kun sä sanoit, että Suomen kärkeä mennään ja ammattilaiskenttiä kolutaan myös ja kolkutellaan USA-markkinoitakin, niin mitä se niinku tavallaan tarkoittaa vuositasolla ja käytännössä, kun moni ajattelee, että no käydään vaan kaljakassien kanssa heittelemässä, tämä on vähän tyhmä juttu, mutta näin moni ajattelee, että kaljakassien kanssa käydään heittelemässä muutaman kerran kesällä ja sitten käydään kisoissa, mutta ilmeisimmin näin ei asia ole. Ei. Ootas, mitäs tuohon vastaa? Niin, mä sen verran autan, niin kuin, että miten sä harjoittelet, kun ajatellaan vuositasolla, niin mitä tapahtuu vuoden aikana? Kesällä varmasti kierrät kierroksia ihan pirun monta, mutta mitä niin kuin muun aikana, kun ei pääse kiertämään kierroksia, niin ainakaan niin helposti? Niin? No kesällä se pääosin on niin kuin kiertämistä, se on käytännössä joka viikko. Joka viikon loppuun joku kisa, joku turnaus. Ja talvella se sitten on niin kuin fysiikkapuolta ja sitten paljon niinku toistoja, niinku just tää nytkin on tekemässä, niin paljon toistoja, heittoja. Kyllä. Kun frisbeegolfia ajattelee, niin kuin sä sanoit, että se on periaatteessa niinku golfia, mutta heitetään kiekkoja, että hyvin lähellä sitä. Kyllä. Monihan nyt ajattelee, että eihän se nyt ole, siis eihän sinä kuntoa tarvitse, kun sanoit, että treenaat fysiikkaa, niin itse asiassa kuinka paljon tarvitaan fysiikkaa, kuinka suuri merkitys on sillä, että saa ton kiekon lentämään riittävän pitkälle ja riittävän tarkasti, että fysiikka on kunnossa? No koko ajan tää laji alkaa vaatia enemmän ja enemmän fysiikkaa, koska väylät pitenee, se tarvii niinku paljon enemmän fysiikkaa, mitä se ennen oli. Ennenhän se oli sellaista, että sehän lähti kehittymään niinku rantafrisbeestä. Ja sitten koko ajan mentiin niinku enemmän semmoiseen, niinku, mitäs sanossa? Niin, enemmän niinku pelin, oikean pelin suuntaan niin, kyllä, ja urheilulajin suuntaan. Niin, kyllä, eli oikein, että se menee niinku enemmän oikeaksi urheiluksi kuin siihen rantafrisbeeseen. Joo, sen verran pakko sanoa tässä, että itse olen tutustunut frisbeegolfiin ensimmäisen kerran 2002 Texasissa. Oli siellä duunissa ja kymmenottelin Heikki Sakin kanssa. Siellä treenailtiin, Aki oli koulussa, Texas teki yliopistossa ja oli sitten pari isoa leikkausta ja kuntoutusmielessä ruvettiin sitten yhtenä syksynä niin heittelemään tai siis käymään. Siellä oli frisbeegolf-rata ja kierrettiin sitä, koska se oli just sopivanlaista niin kuin treeniä siihen kuntoutusvaiheeseen ja siitä on tietysti tultu pitkä matka, että Suomeenkin se on saapunut ja nykyään kilpailla ympäri maailman. Hei, minä kiitän tosi paljon. Tsemppiä Amerikan valloitusta kohti, ja jos tuosta vedät pari heittoa avausta vaikka, niin katsotaan, että miltä se näyttää. Kiitos, joo, mä laitan.
suoraan menee ja vähän toista metriä oli se heitto. Otetaan toinen vielä vähän toista kulmasta, niin ihmiset näkee jopa tekniikkaa vähän, että kun lähtee sitten kiertelemään sinne radoille, niin kevään tullen. Se tällaisen coachin silmään pistää, että hyvin hallittua, tehokasta ja siihen sitä fysiikkaa tarvitaan. Eli jos pystyt hallitsemaan sitä liikettä, niin pitää olla niin kuin fysiikka kaiken kaikkiaan, ei pelkästään voimaa, vaan niin kuin kehon ja tässä tapauksessa myös välineen hallintaa. Kyllä, nimenomaan. Hyvä. Yksi heitto ja hyvä, sitten hyvä. Kohti kesää. Super paljon kiitoksia.